make the move. Moi. Nyt teille tulee sellainen video, missä mä kerron vähän itsestäni ja näin, että mikä mä oon miehen ja missä mä asun ja minkä ikäinen mä olen ja että sillain, että no jos haluan tota vaikka sillä, että minulla olen perustanut tämän minun YouTube-kanavani. Eli liity YouTubeen 22. päivä joulukuuta. Silloin oli joulu tosiaan jo tulos ja vuosihan meillä oli 2013. Eli ja siitä on nyt mulla on ollut YouTube-kanava 9 vuotta. 9 vuotta. No, munhan YouTubeaminen lähti siitä, että mä olin tuolloin olin. Sekä minä olinko 13-14 siinä välillä ja sitten mun ensimmäinen YouTube-video oli minä. Sen mä muistan ihan helvetin hyvin. Ja tänä nyt tuli pieni peläkautti, mutta no, se oli siinä sitten ja sitten koitti aika, jolloin oli 15, mulla oli mopokortti, meni mopokortin teoriakoe ekalla läpi ja sillain. No, mulla oli symjettä 50 ja tän piti olla joku kamera, että mä pystyn kuvaamaan ajamista. Tämä ostin jostain Kiinassa. Tai varmaan tilasin ton Denveri jonkun kameran, mikä menee semmoitteeseen kypärään ja siinä mä kuvailin ja taitaa edelleenkin löytyä kanavalta jotain niistä ja siinä 16 vanhana tuli mautokortti. Mautolla mä ajelin ihan helvetisti ja
Ikävää. Kyllä, mutta siitä ei tullut minkään näköistä videoa. Ja tämä olen lähenee jo 17. Ja no, no, mä ajelin mopoautolla ja näin. Ja sitten se koitti, että mä täytin 18. Ja täytin 18 2017. Eli mulla oli mites se nyt meni? Joo. Mulla oli ja 2017 kesän alkuun kortti. Mutta tämä loin hölmöilleen ajokortin kanssa, jolla mä menetin koko mun mopokortin, traktorikortin, autokortin ja kaikki. Ja tämä koitin saada kortti ja takas ja ei onnistu ja niin et joo, mut oli korttia tai en silti voi ajaa, sano kuka mitä tahansa, niin jos joku nettipoliisi katsoo tätä videoja miettiä, että onks mä ilman korttia, niin kyllä ajan. Mut kuitenkin pakutetulla kulkuneuvolla. Ja tämä täytyy 19. Mä oon nyt 19. Täytän tänä vuonna lokakuun 9. päivä 20. Ja tänään mennään siihen aikaan, kun mä oon miettinyt mun YouTube-kanavan lopettamista. Et mun piti lopettaa tää silloin jo, kun mä menetin kortin. Mut ei. Tuli mieli alkaa tekemään noita pelivideoita ja näitä ja silleen ja tämä voin kertoa teille arvon katsojat, että saattaa tulla uusi YouTube-kanava minun ja yhden läheiseni misen kanssa, niin tämä puhun myöhemmin, kun on ajan kohtaista ja näin, että joo, eli mun YouTube-kanavan nimi on Billy Boy Vlog ja mä laitan linkit IG Snappia ja näet. Kiitos, että katsoitte videon ja sillain.
Nähdään ensi jaksossa. Moi moi.